nyt. Joo, me et, niin näytä, että mitä se tekee se laite, jos sen osat väärin. Joo. Villi vekotin. Nyt rinnalle vielä. Ylös, ylös, ylös. Hyvä. Oi, hyvä. Kaikki vastasi viimeiseen. Tulee kyllä. Tarkkana kuin porukkana. Ja tulee ylös, pane ylös, pane ylös. Hyvä. Pidä, pidä. Hyvä, ennätys kakkosena. Leuka ylös. Leuka ylös vaan. Leuka ylös. Hyvä. Joka päivä. No niin, ja nyt sitten rajusti. Yksi. Hyvä. Kaksi. Kolme. Hyvä. Yks. Leuka ylös, leuka ylös, leuka ylös, leuka ylös. Menee vielä. Vielä yksi, leuka ylös. Tule. Ja kiinni. Hyvä. Kyynärpäät ylös ja selkä hyvin, rintakehä isona. Hyvä. Ilmaa sisään aine. Ja vielä yksi. Ja riittää, hyvä. Hyvä. Ja nouse. Ja nouse ylös. Hyvä. Ja nouse, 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 nouse. Hyvä. Nyt pitäisi kolahtaa. Hyvä. Hyvä. Otapa viimeinen vielä niin vähän suoremmilla jaloilla. Tällä panna niin koukkuun polovia, kun lasket. Takapuoli, jalat vähän suoremmaksi. Suoremmaksi. Sieltä. Nyt lähde. Oho. Ja alas. Hyvä. Ja alas. Hyvä.
ja alas. Oho. Hyvä. Musta se sieltä. Uudesta. Musta liuutta, ettei lyö lantioon. Noin, nyt meni oikein. Eli se kiihitys lähtee ihan sieltä, kun tanko on nivusissa. Että sieltä vasta lähtee kiihtymään. Sieltä. Nyt meni oikein. Hyvä. Hyvä. Nyt meni pohjan kautta. Hyvä. Nyt sitten jäät sinne pohjakyykkyyn. Joos. Ja nyt ylös. Hyvä. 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 Oo. Hyvä. Ja leuka ylös, leuka ylös. Joo. Pikkusen syvempi vauhti haet sieltä, kun lähet. Ihan vähäs. Nyt oli parempi. Hyvä. Sieltä. Ja alas. Oho. Ja alas. No justi, nyt meni hyvin. Oho. Ja alas, tiputavaa. Hyvä. Toinen. Ja ylös. Hyvin ilmaa sisään ennen kuin työnnet. Hyvä. Nyt oli hyvä työntö. Samalla lailla ilmaa hyvin sisään ennen kuin lähdet työntö. Ja alas. Hyvä. Selkä hyvin nousi. Joo. Hyvä. Oi, pidä, pidä. Ja alas. Hyvä. Hyvä. No.
Hyvä. No niin. Hyvä. Nyt kaikki vaan. Ai ylös, ylös, ylös. Oiko kevyesti. Oo. Pidä, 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 pidä